Hyvää finaalipäivää täältä U-Studion EM-futispesiaalista vieraanani jälleen. Ja oikeastaan viimeistä kertaa jalkapalloanalyytikko Gert Remmel, tervetuloa. Kiitos. Sitten käydään heti käsiksi finaaliasetelmaa, eli helposti haatellaan, kun on joukkueet Espanja ja Italia, että se menee vähän niin kuin Unipillerin puolelle se ottelu, mutta sä oot jyrkästi eri mieltä siitä asiasta, niin kerro alkuun, mitä sä odotat näiden kahden hienon joukkueen kohtaamiselta? Mä odotan ennen kaikkea kaikki sitä, mitä ne kisat niin kuin suurin piirtein on ollut. Niin. Korkea peruspelaaminen, täsmävalmennuksen, eli tämmöisen tarkan pelaamisen, tietynlaista kontrolloitua identiteetti, vahva identiteetti, mutta joka on kontrolloitu, ei ole tämmöistä räkäheittämistä. Niin. Ja kaiken kaikkiaan niin kyllä upea peliä. Kumpi sun mielestä, Espanja on selkeä ennakkosuosikki. Mm-hmm. Mä nojaan näissä näin vedonlyöntiyhtiöiden arvioihin ja näihin vastaaviin, mutta lähteekö kumpikaan päävalmentajista pelaamaan toisen joukkueen vahvuuksia pois niin kuin selkeästi? Esimerkiksi niin kuin Saksa lähti pelaamaan Italiaa vastaan selkeästi Pirlaa pois, niin nähdäänkö mitään nyt tällaista? Mm. Del Bosque tietysti, häntä ei voi vähemmän kiinnosta, mitä vastustaja tekee, niin kuin ollaan, niin. Niin kuin ollaan nähty niin. Niin kuin selvästi. Brandelli voi vähän, kun Italialla valmentaja, niillä on aina niin kuin identiteetissä tietyt tämmöiset, etsivät tiettyjä aukkoja, mutta kuitenkin hän on niin kuin osoittanut myös tähän saakka, että hän ei ole liian tämmöisen vastustajan mukaan pelaamisen orja. Nyt kuitenkin, vaikka Del Bosqueta ei kiinnosta, niin meitä kiinnostaa. Andrea Pirlo vastaa Xabi Alonso. Siinä on ihan selkeä match-up siinä keskikentällä, niin totta kai Alonso lähtee pelaamaan defensiivistä peliä vahvasti Pirloa vastaan, mutta miten tästä tulee käymään ja mitkä on sellaiset tietyt seikat, mitkä pitää ottaa huomioon? Anteeksi. Tässä, jos mietitään viimeistä Italian peliä, voittopeliä Saksa vastaan, sit siinä mun mielestä Pirlo pelasi niin kuin Pirlo pitäisi pelata. Oli niin kuin pallollisena täysin realisti alusta loppuun. Kaikki tämmöiset ylioptimistiset suoritukset se jätti tekemättä, koska sillä ei ollut liian paljon aikaa keksiä uudestaan tämmöisiä optimistisia syöttökanavia. Ja se on itse asiassa Xabi Alonso pelaamista samalla tavalla. Niin. Siinä on vaikea niin kuin erotella, koska tavallaan jos mietitään niin kokonaisvaltaista pelaamista, tietysti defensiivisen suuntaan Xabi Alonso on tietysti parempi. Ja sitten siinä on sekin vielä, että Alonso on tottunut pelaamaan maailman parhaita pelaajia vastaan joka ilta periaatteessa. Mutta jos vertaa vaikka Toni Kroos, joka oli Pirlon päällystakkina välierämatsissa, niin Kroossihan on kuitenkin vähän löytöpoika verrattuna Alonsoon. Niin nythän siinä on kuitenkin sitten eri kaliberin jätkä. Tämä voi sikäli, tämä matchup voi kääntyä myös Espanjan puolelle, eikö näin ole? Voi. Sitten vielä otetaan Xabi vastaan Daniele De Rossi. Toinen keskikenttä mielenkiintoinen välien selvittely, mitä pitää nostaa esiin? Tässä pitäisi vähän laajata sitä, koska Xabi on osa koko keskikenttä ja koko kokonaisuutta. Niin. Ja tähän saakka niissä kisossa hän ei ole niin kuin sulautunut siihen niin hyvin kuin Barcelonassa. Ja De Rossi tavallaan itse asiassa tällä hetkellä tämmöisen keskikentällä pelaamisen standardi on jopa parempi kuin AS Roomassa, mikä on jo saavutus sinänsä. Niin. Eli siinä voisi kääntää vähän De Rossin suuntaan. Eli onko jopa Xabi on jopa vähän niin kuin alisuorittanut? Voiko näin sanoa finaalijoukkoista? Koska okei, siinä ei ollut samanlaista loistoa, koska enäähän siis kuitenkin Xabi muistetaan vahvasti myös siitä, että hän etsi niitä saumoja hyökkäyssuuntaan, hän niitä murtautumispalloja sinne, johon joku Torres juoksee ja tekee niistä sitten maaleja, mutta nyt niitä ei ole nähty, koska kukaan ei juokse sinne. Onko tämä valmentajan vika vai Xabin vika? Siinä mä halusin tuota myös tämmöisen, että Xabin kohdalla esimerkiksi, jos mietitään Barcelonassa, siinä on vähän vaikea sanoa, onko se joka kolmas tai neljäs syötö on yhdellä kosketuksella. Niin. Tässä kisossa sitä ei ole nähty. Eli se ei löytä, sillä ei ole tämmöistä automaattista ymmärrystä kanspelaajan kanssa. Niin kuin, ja De Rossi tavallaan on, sillä on vielä isompi, kapeampi ruuttu pelaatessa kuin AS Roomassa, niin. Ja sille se sopii, koska se on tämmöinen työsoturi ja laadukas tämmöinen. Niin, eli Xabi joutuu nyt tällä hetkellä vähän enemmän miettimään pelaamista. Nimenomaan. Okei, myöntääkö, kyllä mäkin olisin vähän enemmän lirissä, jos Messi ei pelaisi mun joukkueessa. Niin kyllä mä myönnän sen, että mä olisin varmaan vähän kuutamon, mutta hei, yksi mielenkiintoinen pointti, minkä sä oot nostanut esiin näistä molemmista joukkueista, ne käyttää kumpikin, mä käytän sitä termiä jenkkifutis eteneminen, eli mennään vähän eteenpäin paljon, sen suojataan hyvin, otetaan vastustajan rike vastaan. Ehkä kalastetaan vähän, mutta ei kuitenkaan filmata. Kalastetaan se rike, tuomari viheltää ja uusi tavallaan ryhmittäytyminen ja rauhallinen hyökkäys sen jälkeen pallokontrolli koko ajan itsellä. Niin kuinka merkittävässä roolissa tämä elementti on nyt finaalissa? No yksinkertaisesti, kun Italia oli välillä köysissä Saksa vastaan, niin. Sitten mun mielestä Italia sai just sen avulla sen rikotuisen rytmin ja niin kuin, ne ei antanut Saksalla tulla mukaan siihen peliin. Just sen
sitä kautta, että ne toivittavat nopeasti pallon Balotellille, joka on kaikissa tämmöisessä, se on riittävän iso kokoinen, mutta ei liian iso kokoinen. Se on sulava liikkeinen, se on hyvä käyttämään käsiä ja se laittaa vartalon taakse tai eteenpäin, kaikki mitä se tilanne vaatii. Se on ehdoton huippu siinä. Ja siitä tuli rikki ja ne saivat jälleen rauhoitettu sen tilanne ja vietä pallon eteenpäin. Et Italia on tässä asiassa mun mielestä, kun mietitään hyökkäyskolmannesta, on Espanja etelä tässä asiassa. Ja Espanjassa on vielä se, että he ei voi pelata palloa niinkään kärkeä, koska esimerkiksi jos siellä on Torres, hän kääntyy heti hyökkäyssuuntaan haastaa useimmiten menettää. Ja sitten jos siellä on Fabregas, hän ei ota haltuun, vaan pelaa yhdellä kosketuksella, ei rikettä. Eli siis tällaisia eroja varmaan löytyy joukkueiden välillä. Just nimenomaan. Ja Lorente on sydämeltä Skandinaavia, hän ei halua ikinä tehdä tämmöisiä trikkejä, jos se tuli kentällä, mutta niin, me ei odotettu myös Negredo viimeksi kentällä, niin, mutta se tuli. Niin, sieltä saattaa tulla ihan ketä vaan, mutta yksi jätkä, joka siellä varmasti nyt on EM-finaali, kun starttaa käyntiin, on Mario Balotelli, 2 maalia Saksaa vastaan ja kumpikin todella hieno ja ensimmäinen päämaali 100-prosenttisesta paikasta, 100-prosenttinen viimeistely ja tokapallo sitten läpi ja josta ihan ylävilttiin laukaus, niin toisena päivänä putoaa, toisena ei, mutta kuinka hyvä pelaaja Balotelli tällä hetkellä on? Tällä hetkellä on hyvä, että nyt se itse asiassa jo vähän tuulitti maalejakin ja näytti, että hän tykkää, että hänellä on Italian paita päällä. Se, hän on niin kompleksinen persoona, jopa tämmöinen positiivisen tavalla lapsenomainen, että se pitäisi olla täysin turvallisessa ympäristössä, että se niin kuin saisi itsestään tämmöisen maksimin irti, tämmöiset laatusuoritukset niin kuin eilen. No, miten jos mietitään match-upia Sergio Ramos vastaan Balotelle, niin kumpi siinä on tavallaan opettajan roolissa? Vähän, koska Ramoskin pelasi erittäin hyvän pelin, oli kentän paras pelaaja viimeisessä pelissä. Sitten on vaikea. Pitäisikö enemmän Piqueen puolelle iskeä? Ehdottomasti. No niin, hyvä. Sitten nostetaan vielä selkeät pointit esiin. Mihin tämä ottelu, mihin EM-finaali ratkeaa vuonna 2012? Mitkä on keskeiset pointit? Maalivahti tietysti erittäin avainasemassa, mutta mä haluaisin tuoda tämmöisen asian esiin vähän selvemmin, että nyt pelaavat mun mielestä Italian puolustuslinja ja Espanjan puolustuslinja vastaan. Että tässä voi tulla se ratkaisu, kun mietitään esimerkiksi Espanjan keskikenttä, Iniesta, Xavi, Busquets, Alonso. Kaikki ennen kaikkea Alonsoa tähän ei lasketa, koska hän ei itse myös pitempää vaihtoehtoa, niin kun se löytää sen. Mutta muuten niiden niin kuin aina eka optio on pelata kuljetuksen kautta pientä syöttöä tai sitten suoran pientä syöttöä. Niin. Italialla päinvastoin Pirlo löytää aina linjan takatilan, Montolivo löytää ja niin. Terossikin on löytänyt tässä kisoissa. Eli se on tavallaan tämmöinen pidempi syöttö, lyhyempä syöttö vastaan ja sitä mukaan niin kuin molemmat puolustajat pitäisi myös pärjätä. Eli ne lyödään sitten vaateriin, että kumman tavallaan. Ja sitten totta kai tullaan myös viimeistelyä siihen, miten Balotelli pelaa, miten Torres pelaa, miten Fabregas pelaa, mutta ne on vaan pikku nyansseja, koska kaikki, niin kuin sä sanoit, kaikki ratkeaa siihen, miten nämä linjat ja maalivahdit heidän takanaan pelaa. Just näin. Otetaanko tästä ottelusta suurin piirtein 1-0 suuntaan tai toiseen 1-1 mahdollisesti, jotain tällaista? Minä en ennusta, minä olen Gert Remmele. Yritin saada viimeisenä kuukauden päivänä susta jotain eteen, mutta ei tullut. Okei. Mutta täällä ei siis ennusteta, tulkaa seuraamaan mun Twitteriä, siellä nimittäin ennustetaan aika railakkaan se tahti tuossa sunnuntai-aamuna, mutta ei tämä matsi sen kummoisemmin esittelytä kaipaa. Espanja ja Italia sunnuntai-ilta pöytään katettu EM-finaali on valmis alkamaan. Kiitoksia seurasta.